Luonto mukaan testissä. Monitoimityökalu Leatherman Signal. Leatherman Signalissa on loistava vyökotelo. Leatherman Signalissa on nimenomaan retkeilijöiden tarpeisiin toimivia työkaluja. Käännettävä veitsi löytyy helposti. Se on myös erittäin terävä. Veitsi taittuu helposti takaisin painamalla jousipainiketta. Timanttiteroitin irtoaa helposti painamalla jousipainiketta ja liuuttamalla teroitin irti. Retkisaha on myös erittäin kätevä ja terävä työkalu. Sillä sahaat helposti pieniä sytykkeitä. Signaalista löydät myös jämäkät kärkipihdit, jossa kuorintapihdit ja terävät leikkurit. Retkeilijällähän pitää olla mukana tulukset, jotta saa sytytettyä tulet, sekä hätäpilli. Ne löytyvät myös signaalista. Karabiinihaka sekä vasara ja myös kiintoavain löytyy Signal monitoimityökalusta. Tölkin avain sekä pullon avain ja vaihdettavalla päällä oleva ruuimeisseli on myös retkeilijän tärkeitä työkaluja. Leatherman Signal on retkeilijän monipuolinen työkalu. Luonto mukaan suosittelee.